kun sitten saavun sinne organisaatioon, lähteä asiakkaan kanssa yhteiselle matkalle ja tunnistaa se organisaatio maailman paradoksaalisuus ja muuntaa sitä tapaa ajatella niin, että se mikä näyttää vakavalta siellä organisaatiossa, joka tulee näiden jännitteiden kautta esiin, onkin yhtäkkiä sellainen asia, joka vie sen organisaation elämää eteenpäin. Olen henkilökohtaisesti hyvin iloinen, että voimme tarjota IMO-instituuttina kollegojeni kanssa asiakkaille sellaisia palveluja, jotka auttavat heitä eteenpäin sekä heidän henkilökohtaisessa kehittymisessään, että he voivat myös tämän kautta auttaa omaa organisaatiotaan kehittymään siihen suuntaan, mihinkä he katsovat, että se olisi parasta tulevaisuutta ajatella.